varovainen. Okkojärven ei tarvitse tänään olla varovainen. Kaikki menee. Okkojärvi jatkaa omaa showtaan. Aistelee, hän on erinomainen pallon riistaja. Anteeksi, McCollum, erinomainen pallon. Järvi vastaan Kotti. Pakko ottaa tuo heitto, se oli kyllä kovaa. Tuloista ulos Besselinkille, vahva hyökkäyspää, levypallo. Järvi haistelee tuon hyvin ja viimeistelee. Okkojärveltä kerta kaikkiaan Pohjanmaalle. Helsinkiin ja Seagullsin riveihin. Loistavaa röyhkeä ajo jälleen. Nyt sinne vasemmalle kädelle, ei lähde Järvi. Kolmonen pohjaan! Hyvä harhautus Järveltä, loista. Järvi, nyt on pakko heittää. Hän ottaa heiton ja ottaa kyllä jäätävän kovan heiton. Vielä siitä loppuun asti huolella, hyvä viimeistely fingerrollilla. Roof rikkoo jo tuossa ja rikkoo sitten tuossa uudestaan molemmin käsin. 1300 katsojaa vetävässä koripallolle pyhitetyssä areenassa. Okkojärvi aloitti, jatkaa siitä, miten jäi ensimmäisen puolen jälkeen. Hän pelasi. 5 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Järven kolmonen! 8 metristä, jos oikein näin. Okkojärvi ihan seisoskeluksi menee nyt Seagullsin peli. Ja Okkojärvi jatkaa omaa showtaan. Osin varmaan 3 virheen rasittamana oli aika varovainen. Okkojärven ei tarvitse tänään olla varovainen. Järvi. Kolmonen, Järvi, kolmonen pohjaan, koossa 43 pistettä, Okkojärvi. Järvi, käyvän se näinkin. Järvi, jälleen floatteri ja jälleen pallo sisään. Siitä ei ole kahta sanaa, Okkojärvi tänään 47 pistettä. 3 pisteen heitot, 8/14.